No niin, eli täällä ollaan Cafe Board Gameissa ja kiitos lautapelit.fi. Meillä on täällä kuukauden Cafecon pelit ja tällä kertaa me tehdään täältä suoraan Cafeconin ytimestä nurkkapöydästä täältä meidän arvostelu. Ja mä oon Petri ja minä olen Toni. Sitten meillä on Anton, joka on tekniikassa ja hän on suuri myttämuinainen. Noniin, elikkä meillä on 2 peliä, saatiin. Toinen on Diamant, tämmönen peli, ja sitten on For Sale. Ja nyt meillä on semmoinen uusi hommeli näiden kanssa, että lautapelit on ystävällisesti antanut meille arvostelukappaleiden lisäksi 1 kappaleet, jotka me myydään siis tukkuhinta. Me myydään se ihan siis niinku nollakatteella ja täysin vaan sillä periaatteella, että joku onnellinen aina saa yhden setin arvostelupelejä niin itselleen sellaisella superhalvalla hinnalla. Ja niitä on vaan 1. Ja katsotaan sitten, miten siitä. Eli 18.5. on sitten viimeinen Cafeconi ja siellä on Chaosiumin kanssa 50-vuotisjuhla ja sinne tulee paljon pelejä ja siellä jaetaan ilmaisiksi pelejä ja kaikkea hommaa, että sinne sitten siihen Discordiin ja ilmoittautumaan ja niin edelleen. Okei, mutta aloitetaan näistä. Elikkä kumpi ota ensin? Otas tää ensin. Tää näyttää silleen, että tää on niinku hieno ja kiva. Niin. Joo, lämmitellään pienemmällä. Pieni ja kiva. Joo. No eli For Sale. Tää on 4 kielellä väsätty peli. Tai siellä on ne kielet. Huuda itsellesi unelmiisi koti. Tässä on 10 plus, on toi ikärajan suositus 3-6 pelaajaa, semmoinen puolen tunnin rykäsy. Ja täällä lukee taustalla, että ovatko kiinteistön välittäjät mielestäsi ketkuja? Todistatko olevasi niin, vieläkin kierrompi. For Sale on helposti opittava, mutta yllättävä ovela huutokauppapeli. No niin, katsotaan mitä se on syönyt. Mikki kuuluu puhuu sivuun. Sitä kuuluu puhua tohon, koska tää on tämmönen Lost Dynamics. Lost? Se mikki on. Aivan. No nyt minä näen. Mä ummaran. Hannakin valta. No niin, sitten aloitetaan tästä For Saleista. Jos me saadaan tää ikinä auki. Kyllä me saadaan 6 karheen peli. Noin. Aletaan tekemään kiinteistöbisnestä. Eli 4 säännöt. 4 kielellä. Sitten täällä on kortteja. Finskaa, svenskaa, norskaa, danskaa. Yes. Sitten täällä on jotain vekseleitä. Tai refuse. Ja sitten on rahaa. Ja tosiaan niin kuin pelin henkeen kuuluu, niin me ei olla näitä etukäteen opeteltu eikä mitään, vaan tässä on takana laiskuutta, no ei ole, vaan tässä on takana oikeasti se, että me halutaan aina testata se pelin niin kuin, starttiaika myös, että kuinka nopeasti se saadaan haltuun. Ja sitten me ollaan kuitenkin siinä mielessä, en mä testiä, mutta mä edustan ainakin keskitasoa aivoilta. Niin joo. Eli katsotaan. Täällä on, kerrotaan tätä. Sitten peli valmistuu. Tässä on 2 vaihetta. Ensimmäisessä vaiheessa ostetaan seteleillä huutokaupasta taloja. Eli tässä on nämä talot. Siellä on kaikenlaisia. On myös tämmöisiä versioita, jossa on niinku kaveri asuu pahvilaatikossa. Ihan hauskaa grafiikkaa. Tosta voi katsoa. No, siinä on pahvilaatikko. Ja on muuten tonnin setelit. Niin, just näin. Eli mennään takaisin. Koostuu 2 vaiheesta. Ensimmäisessä vaiheessa ostetaan seteleillä huutokaupasta taloja, joista tulee pelaajien käsikortteja. Toisessa vaiheessa talot myydään shekkien saamiseksi. Pelin lopussa eniten rahaa kerännyt pelaaja voittaa. Noniin. Eli erotelkaa talot, shekit ja setelit toisista. Siinä on vissiin talot. No nehän näyttää siltä, että ne on eroteltu. Ne on aika hienosti eroteltu. Setelit, shekit ja rahaa. Yes. Sekoittakaa talot ja shekit omiksi pinoiksi. No ne on sekoitettu. Jos pelaaja on 4, mutta kun meitä on nyt niinku 3-ish. Antakaa jokaiselle pelaajalle 28 seteliä. Aikamoinen pino.
Niin, ajattelin, päästään heti 28 000, niin ajattelin, kun sullakin olisi silleen, että sä täytät 16, niin joo, isi antoi sulle 28 000, tee mitä haluat. Ei se ole. Mä haluan kans seteleitä. Joo. Nyt siinä voisi ehkä tulla vähän jännempi teini-ikä sitten. Me menisi aika nopeasti. Mä luulen, että se olisi varmaan semmoinen 3 viikkoa, niin jos myy. Kuinka monta seteliä sulle nyt? 20. Ai sen takia sä oot on keskittynyt. Ja sitten sen jälkeen arpokaa yksi pelaajista aloittajaksi. Olkoon se nyt vaikka Anton. Ja sitten tässä on nämä vaiheet. Eli vaihe 1, talojen ostaminen. Tämä vaihe kestää useita kierroksia, eli kunnes kaikki talot on myyty. Eli kaikki nämä. Kunkin kierroksen aluksi kääntäkää pinosta pelaajamäärän verran talo ja kuvapuoli ylöspäin pöydälle. Eli ensin aloitetaan sillä, että otetaan täältä. Arvaapas, mitä tässä kävi. No mitähän siinä käy? Tästä puuttuu tonni. Ai, missä se? Se on nyt jommankumman teidän pinosta varmaan, koska kaikki meni. No, me mennään tällä. Eli Mennään tällä. Täällä on nyt mysteeri mies jompikumpi teistä, jolla on tonni enemmän. Vältetään kolinaa. Joo. Ja, eli kunkin kierroksen alussa kääntäkää pinosta pelaajamäärän verran talo ja kuvapuoli ylöspäin pöydältä. Näin. Siinä on puusee, koirankoppi ja viemäri. Edelleen ihan hauskoja nämä. Mutta jopa tästä viemäristä on kyllä tehty suhteellisen kodikkaan näköinen. Näytetään vielä tuonne kameralle. Joo, siinä on. Sitten kierros päättyy, kun kaikki pelaajat ovat saaneet talon. Aloittaja on ensimmäisessä vuorossa ja vuorot vaihtuu myötäpäivään. Kun olet vuorossa, sinulla on 2 vaihtoehtoa. Tarjoa tai passaa. Ja lyhyesti, tarjoa, jos päätät tarjota, valjasta haluamasi määrä seteleitä. Ensimmäinen tarjoaja voi valita minkä tahansa summan. Kunkin seuraavan pelaajan täytyy tarjota enemmän kuin edellisen pelaajan. Jos vuoro tulee takaisin pelaajalle, joka on jo tarjonnut aiemmin, hän voi joko korottaa tarjousta tai passata. Eli vähän niin kuin pokeriajattelu. Juuri näin, huutokaupataan siis kiinteistöjä. Joo. Ja toinen vaihtoehto, jos päätät passata, ota pöydän keskellä jäljellä olevista taloista se, jolla on pienin numero, ja lisää se käteesi. Ota sitten takaisin puolet tällä kierroksella tarjoamistasi seteleistä pyöristettynä alaspäin. Palauta tarjouksesi toinen puolikas laatikkoon. Et saa enää pelata tällä kierroksella, jos sinulla ei ole seteleitä jäljellä, sinun on pakko passata. Kun kaikki paitsi yksi pelaaja on passanneet, jäljellä olevan pelaajan täytyy palauttaa tarjouksensa kaikki setelit laatikkoon. Ja ottaa No, kokeillaan. Eli, no en mäkään. Eli nyt sulla on 2 vaihtoehtoa, joko tarjoa tai passaa. Kuka aloittaa? Antti. Siitä sun pinosta laitat siihen seteleiksi. Mitä mä yritän ostaa? Niin huutokaupataanko nämä yksi kerrallaan? Sä vissiin sitä ei vaan kerrota. Kun vaihtoehtoista niin. Aloittaa. Ensimmäinen, minkä tahansa summa. Ei, tässä on vaan, me pelataan summista. Eli sä tarjoat ja Tarjoan 2 tonnia. Joo. Mistä näistä? Ei minusta mä tarjoan. Näin, ei tänne mä vastaan. Joo, tää on Voiko se olla sitten kaikista 3? Voi. Sillä ei ole kai väliä, koska se on sitten ne myydään, kakkosvaiheessa nämä talot myydään. Tässä vaiheessa pelaajat myyvät edellisessä vaiheessa hankkimien taloja muille. Ne saa niistä shekkejä. Tämäkin vaihe kestää useita kierroksia, kunnes kaikki shekit on jaettu pelaajille. Kunkin kierroksen aluksi kääntäkää pinosta pelaajamäärän verran shekkejä, kuvapuoli ylöspäin pöydällä. Kierros päättyy, kun kaikki pelaajat ovat saaneet shekin. Kaikki pelaajat valitsevat yhtä aikaa käsistään yhden talon ja asettavat sen kuvapuoli alaspäin eteensä. Kun kaikki on valinneet talot, käännetään yhtä aikaa kuvapuoli ylöspäin. Arvokkaimman talon, eli sitten on tämä numero vissiin. Talon paljastanut pelaaja ottaa pöydältä arvokkaamman shekin. Toiseksi arvokkaamman talon paljastanut ottaa toiseksi arvokkaamman ja niin edelleen.
Pelaajat säilyttää shekkinsä kuvapuoli alaspäin edessä. Myydyt talot palautellaan. Kierros päättyy, kun pöydällä ei ole enää shekki. Noniin. Siinä se koko peli on. Peli päättyy, kun pelaajat on myynyt kaikki talot ja kaikki shekit on jaettu. Jokainen laskee yhteen shekkiensä ostovaisen jälkeen setelinsä arvot ja rikkaan pelaaja voittaa. Eli sillä ei ole siis väliä tässä kohtaa. Se todennäköisesti tarjoaa tietysti tästä isommasta luvusta. Niin mä ainakin tekisin, mutta se ei ihan auennut siinä Eli voinko mä tarjota tonnin sitten näistä kahdesta? Jos Antsu torii 2 tonnia tästä 4. Enemmän kuin edellisellä aiheella. Vai vaan? Vain tonni. Vain tonnia. Suora kyllä joku korottaa tätä passaa. Sun täytyy tarjota niinku yksi kerran. Niin, siinä ei oikein sanottu sitä. Niin, näin vois kuvitella. Useita kierroksia, eli kun se kaikki korottaa. Sitten ketään niin monta kertaa, koska One by one. No, tehdään siis niin. Eli sitten vaan, Tonni. Mistä sä tarjoat sen tonni? Viemäri, koirankoppi vai huussi? Oletko naturisti, turisti vai koiraristi? Okay. Aloitetaan viemäristä. Siitä. Tarjoatko mitä? No kyllähän tuo on niin kodikkaaksi tehty, että kyllä minä 2 tonnia tähän. Ai, no mä passaan. Jaha. Aiotko korottaa? Kiitos. Sitten se tarkoittaa sitä, että sä siirret puolet siitä takas laatikkoon tosta sun tonnista. Mitä se tarkoittaa? Eli kun sä passasit, kun sä teit ensin ekan tarjouksen, mutta tää on vaan nyt yksi seteli. Mutta pyöristämisen säännöt kulkee niin, että ne pyöristetään ylöspäin. Ei suina. Okei. Alright. Eli saat sä nyt tuon tonnin takaisin vai? Miten mä voin laittaa ton tonnin? No hei, tehdään nyt silleen, että ota se takas ja kokeillaan uudestaan sitten. Yeah. Eli sä sait sen ja mitä siellä luki siitä passaamisesta muille pelaajille? Nämä fyrkat varmaan lähti sitten sinne kiinteistön välittäjälle, tai joka myi niitä kiinteistöjä tässä. Voisin kuvitella. Joo. Ja sitten vaan uusi kierros, eli Noniin. sun vuoro. Koiran koppi. Aloitetaan tonnista. Kyllä nämä 2 tohon tarjoaa. Lähteekö mukaan kilpaan? Koska tänään huudetaan. Ai, täällä on isoja lukuja, no joo. Siellä on erittäin isoja lukuja. No, ei nää passaa. Se passi. Mitäs sä teet? Joo, niin nyt pitäisi sitten... Arjotko nää enemmän kuin 2? Ei, kyllä mä nyt minäkin ne passaan, jos tällä kertaa saat tonnin takaisin. Eli sinne meni mulle toi talo. Eli niin kauan kun tarjoat vain tonnin, niin ilmeisesti saat sen tonnin takaisin passatessasi. Kyllä. Näin voisi kuvitella, kun sitä ei voi puolittaa. Miten se Antto nyt on ymmärtänyt? Niin. Jos päätät passata, ota pöydän keskellä jäljellä olevista taloista se, jolla on pienin numero. Ja lisää se käteesi. Ai joo. Okei. No siis eli kaikista kerralla huudettaisiin silloin. Kaikki... Ei, miten se voi? Ei, kyllä se on kaikista. Vai onko se kuule sillä että niin, että kaikki 3 ja sitten joka maksaa eniten saa sen isoimman numeron siellä? Ja sitten... Aivan, ja sitten... Se on niin kuin monesta talosta vaan huutokilpailu ja sitten kuka saa, niin saa. Aivan, jos sä lähdet niin kuin tosi pitkälle siinä kilpailussa, niin sä hävit aika paljon massia sitten niin, siinä vaiheessa. Se on muuten se logiikka, totta. Niin. Ja sitten... No niin, eli tälleen tämä menee. Yes. Kokeillaanko vielä kerran? Otetaan vielä toinen kierros sillä lailla, niin kuin oikeasti pelattaisiin. Niin. Eli. Siellä on nyt vielä 1 talo. Tehdään tällainen pikku passikääntö. Tehdään sinne vähän muitakin lukuja kuin vaan 2, 3, 4. No niin, nyt on kuulla. Saadaan kunnon kilpailu päälle. Eli mitäs meillä on? Majakka, huussi ja linna. Eli
mä nyt sit vissiin aloitan. Mä annan tosta alkupanokseksi 10 000. Vetää huulen pyöreäksi, eikö? Siinä on linna. Se on muuten kallis vehe. No niin, Antonio. 11 tonnia. 11 tonttua. No, piru vie. No siis sehän mä nyt tästä noin vaan panon 15 tonttua. 15. Mitä? Voi. Siinä te voitte korottaa niin kauan kuin te haluatte. Ja nyt sitten ilmeisesti 16. 16 tarjottu. Ei se sääntö niillä on 16 tarjottu. Ihmiset kuuntelee meitä, meidän pitää nyt toimia. 16. Ootko vielä mukana? Okei. Vielä lähti mukaan. Hurja kaveri. Ei kyllä, nyt hävitään. Nyt hävitään rahaa. Hetkinen. Niin. No kyllähän mä nyt tähän, nyt te jätkät lähette. 20. 20 Olin 28. Kiitos. Laskit sä muuten, että onko se 28 vai onko sulla se 29? No niin sinne meni kaikki rahat ja mulla on nyt noin. Okei. Antsu, haluatko sä vielä? No kun sä et voi yli 28 tehdä. Mutta mites tässä nyt, koska meistä ei kumpikaan passaa, ja passaajahan oli se, joka ottaa sen pienimmän numeron. Mä haluan tämän majakan. Mulla on 20 tonttua pöydässä nyt. Niin, mutta mä ostin sen jo. Ja nyt joko... Niin, jos mä passaan nyt, niin se maksat tuon 20. Mut mäkin passaan. Joo. Mulla ei rahaa enää. Ai se offer B, okei. Kai se sitten on. Eli joko sä tarjot 21 tonnia saadaksesi majakan ehkä, tai sitten passaat ja tyydyt koiran koppiin. Siis mun mielestä se on kaikki. Ei. Niin kuin se passaaja sai sen pienimmän numeroisen. Pitäisikö sun laittaa pauseen tonne? Mä vähän katson. Aivan. No niin, eli Antonio, eli mikä on? Sääntöjen mukaan, että jos mä passaan, niin mä saan tän ja se maksaa tosta 20 tonnia. Puu mikki, niin joku kuulee. Eli mä passaan, mä saan tommosen huonon kortin, mutta tää on mun taktiikka. Mun aliarvioidaan. Sitten mä maksan 8, Niin, puolet. puolet mun 16. Ja sit Toni saa ton 20 tonnia. Ton toisen. On. No niin. Ja sitten tulee uudet kortit. Näin. Okei. Ja tälle tää jatkuu, että Kiitos. kaikki koko tää show on myyty. Ja sit sen jälkeen me myydään nämä talot niin kuin shekkiä vastaan ulos. Ja shekkejä oliks niitä, mites siellä luki niissä, näytä sun. Eli talojen myyminen, sitten kaikki shekit jaetaan, tässä vaiheessa pelaajat myy, edellisessä vaiheessa hankkimia taloja saa niistä shekkejä. Tämä vaihe kestää useita kierroksia, kunnes kaikki shekit on jaettu pelaajille. Kunkin kierroksen aluksi kääntäkää pinosta pelaajamäärän verran shekkiä kuvapuoli ylöspäin pöydälle. Kierros päättyy, kun kaikki pelaajat on saaneet shekin. Petri, mulla on sulle huonoja uutisia. Isoin tsekki on 15 tonnia. Joo, Eli ei ole vissiin korreloi noiden ostosten kanssa. Joo, me ollaan ottamassa ihan sikana takkiin. Niin ollaan, joo. Eli hullutta on kaikenlaista. Kaikki pelaajat valitsee yhtä aikaa käsistään yhden talon ja asettaa sen kuvapuoli alaspäin eteensä. Kun kaikki on valinneet talot, käännetään yhtä aikaa kuvapuoli ylöspäin. Arvokkaimman talon paljastanut pelaaja ottaa pöydältä arvokkaimman shekin. Eli tää käytännössä menee silleen, että alussa me kerätään itsellemme pelikäsi ostamalla taloja. Läjäpäin kiinteistöjä. Niin, ja sitten sen jälkeen pelataan kädestä ne kortit tänne pöydälle ja ostetaan toisiltamme niitä pois, niitä taloja, ja näillä shekeillä. Ja sitten kun kaikki on
Pelaajat säilyttää shekkiä kuvapuoli alaspäin edessä ja myydyt talot palautetaan laatikkoon. Kierros päättyy, kun pöydällä ei enää ole shekkiä kuvapuoli. Niin. Eli tää menee siis niin, että nyt näin tiivistettynä. Eli tässä on 2 vaihetta tässä pelissä. Ensimmäinen vaihe on se, että tässä on pelaajamäärän verran kortteja edessä ja me ostetaan näillä rahoilla, kilpailutetaan niitä taloja. Sitten kun me ollaan se tehty, niin sen jälkeen siirrytään suoraan tähän shekkihommaan. Eli meillä on sitten kädessä jokaisella 0-3 korttia riippuen mitä sä oot ostanut. Ja sitten niillä shekeillä se laitetaan eteen se kortti, tai toi talo, minkä sä oot ostanut, kuvapuoli alaspäin ja sitten käännetään ympäri ja sitten arvokkaimman talon paljastanut pelaaja ottaa arvokkaimman shekin. Eli sinne ei enää kilpailuteta sitä, vaan sitten kenellä on isoin tämä numero, niin saa isoimman shekin tuosta. Miten nämä checkit sitten laitetaan tuohon, koska täällä on niinku 0–15 tonneittain vaihtuu nämä. Eli 0 euroa. Kunkin kierroksen aluksi kääntäkää pinosta pelaajamäärän verran shekkejä ja kuvapuoli ylöspäin pöydälle. Kierros päättyy, kun kaikki pelaajat ovat saaneet shekin. On pikkasen niin kuin silleen hassusti sanottu, mä en nyt ihan hiffaa. Täytyy myöntää, että nyt on vähän vaikea päästä kärryille, vaikka idea itsessään vaikuttaa siihen. Niin, vähän turhankin kompaktit. Mitä? Kohta. Tässä on esimerkki. Tero, Hessu ja Maija valitsevat yhtä aikaa kukin yhden talon kädestään. Sitten kortit paljastetaan yhtä aikaa. Tero pelasi arvokkaimman talon, joten hän saa arvokkaimman shekin. Noniin. Eli 15 tonnia, kun mä sain. Joo, kun nää käännetään, joo, sä saat sen, jos se oli siinä pöydällä. Niin siis. Ei, nyt sä et saa valita sieltä, vaan ne menee näin. Eli näitä otetaan randomisti. 3. Tohon. Noin. Ja sitten sä saat paljastanut ton, sä saat sen kalleimman. Ja sitten mulla on, toi ei ollut mukana, mulla on paskin, niin mä saan paskimään, sä saat ton kanssa, toi hyvä. Tälleen se menee. Mikä se toinen, missä se talo on. Ei niin, vasta sitten kun me paljastetaan. On aivan. Se on varmaan 7. Niin joo, koska me nähdään se tsekki siinä ensin ja aivan. Ja sitten alkaa taas talojen ostaminen alusta. No niin. Sille se toimii, kunnes on kaikki mennyt. Joo, ei, kyllä tää aukesi. Alright. Vähän oli näillä aivoilla vähän hidasta, mutta kyllä tätä voi suositella. Jos tuommoinen ostomyynti pelaaminen kiinnostaa. Niin. Juuri näin, pääsee vähän ketkuilemaan ja funtsimaan, että minkä arvosta mikäkin on. Jep. Ja että paljonko on laittanut fyrkkaa kiinni mihinkin taloon. Toki olisi kiva nähdä nuo checkit etukäteen, että ei lähdetä niin kuin laittaa yli 15 tonnia johonkin kiinteistöön. Mutta se on vissiin just se pelihenki. Se on. Mut joo, tätä peliä pääsee testaa Cafe Board Gameissa. Täältä se löytyy hyllystä ja kiitos lautapelit.fi. Ja sitten meillä on vielä toinen peli tossa, mikä me käydään läpi tämmöisellä samalla, Diamant. Samalla huitelulla. Lyhyesti mun täytyy tästä vielä tästä For Saleista sanoa sen verran, että jos mä ihan vilpitön oon, niin ei ehkä ole ihan meikän favoritti aihe, niinku tommonen niinku ostomyyntihommeli. Vaikka yrittäjä onkin, niin ei jotenkin ei niinku lähe. Mut sitten toi grafiikka oli kiva ja sitten toi pelin niinku tyyli oli kans kiva, että siinä oli semmoista vähän arvaamattomuutta ja semmoista niinku vähän semmoista niinku korttipelihenkeä, ihan silleen kiva, että jos niinku toi teema ei nabaa, niin kyllä toi peli saattaa olla ihan viihdyttävää kuitenkin. Joo, ja kyllä se tommonen suhteellisen helppo, kunhan pääsee jyvälle ja puolisen tuntiin, niin semmoinen kiva pikku iltapelinä. Ehkä jopa lämmittelyyn pääsee vähän fiilikseen, kierroksia päälle ja siitä sitten kunnon peleihin. Niin. Voisi olla niin sellainen partille. Se voisi olla. Hei, mutta tää seuraava peli onkin, täällä onkin vähän enemmän tavaraa, tää ei olekaan enää mitään tämmönen pikkupeli, vaikka se on pikkuboksi. Eli sääntöjä täällä on usealla kielellä. Täällä on englantia, ruotsia, suomea, norjaa ja tanskaa. Ja katsotaan vähän. Eli siellä boksissa on kaikenlaista. Siellä on kortteja ja
Siellä on jalokiviä Se ja lootboxi. ehdottomasti aitoja ja sitten on Erilaisia tulitikkuaskeja. tämmöisiä kortteja ja tommosia kortteja. Katsotaan. Toi on vissiin se pelilauta. Tossa on meidän pelinabulat. Nää on meidän Aare-kirstut. Hän on pulassa. Hän on pulassa. Katsotaan säännöt. Tääkin näyttää siltä, että tässä on vähän, mutta paljon. Eli peliosat, siinä on ne mainittu. Pelin tavoite. Tutkikaa varovasti Takoran luolastoa soihtujenne valossa. Aina kun jatkatte syvemmälle, löydätte uuden luolan ja keräätte matkan varrelta löydetyt jalokivet. Päättäkää sitten, palaatteko leiriin säilymään löytönne vai jatkatteko luolaston syöverein kohti tuntemattomia vaaroja. Jos laukaat sitten ansan, joudutte pakenemaan ilman löytämiänne jalokiviä ja palaatte leiriin tyhjin käsi ja tutisevin polvi. Peli voittaa se, jolla on pelin lopussa eniten jalokiviä arvossa. Ja tää on missä se boksi on? Siellä. Mä haluaisin nähdä sen takaosan. Joo, sen takaosa saat tästä, mä laitoin tän tälle hassusti, saat tossa on takaosa. Ja puolen tunnin about setti, 3-8 pelaajaa, eli nyt huomioon, tätä voi pelata vähän enemmän, 3-8. 8 on jo ihan jeppe, koska yleensä pelit on niinku siihen päättyy maks 6, mitä on 8. Kuka tuntee niin monta ihmistä? No, Make, Peräjämä ja Timppa ja Jokke ja Esa ja Ville. 8 plus on toi ikäraja. Eli asettakaa pelilautapöydän keskelle box. Asettakaa 5 sisäänkäyntilaattaa pelilaudalle numerojärjestykseen. Sisäänkäyntilaatat on näitä, ja ne onkin siinä nyt numerojärjestyksessä. Tuo niin intuitio on niin On. oikea aina. Kukin pelaaja valitsee värin ja ottaa sen mukaiset 2 päätöskorttia, tyhjän arkun ja seikkailunappalan. Eli sieltä sitten valitsette, mä otan pinkin, koska mä oon tämmönen, ja sitten toi. Niin, minkä sä otat? Siellä olisi Toivottaa aina purppuran. byrä. Sitten tunne ja Mä sitten otan vihreän. joo. Ja täällä on nyt sitten nää teidän Mitäs tässä nyt pitäisi sanoa? Sä valitsit vihreän, niin tämmönen kierrätyslogolla varustettu vihreä laatikko. Sä oot tommonen Venaa. Näytä, mikä sä oot kameralla. Rouvas henkilö. Ja nyt on vissiin 2 kaikki. Joo. Hieno. Noin, tää vaikuttaa ihan lupaavalta. Se laitetaan noin. Miksi mulla on 2? Takas. Ja sulla on nyt liikaa noita, se on hyvä. Entäs mä voin ottaa nää timantit. Okei. Sitten Kruunun jalokivi. neloskohta. Asettakaa rubiinit ja timantit pelilaudan viereen jalokivi varastoksi. Ne voi olla pussissa. Tää ei mitään tekemisestä. Sekoittakaa jalokivi ja ansakortit 9 pinoksi kuvapuoli alaspäin. Se on se. Asettakaa pino pelilaudan viereen auton kohdalle. Auton kohdalle? Ei mulla ole autoa. Ei mullakaan. Se on varmaan auto. Toi muuten näyttää autolta. Laitetaan se. On se Kattokaa auto. tätä autoa. Jos haluatte käyttää myös aarrekortteja sivulta 8, löydätte niiden säännöt. Tossa on niinku auto tuolla. Alhaalla. Pelin kulku. Peli kestää 5 kierrosta, eli 1 kierroksen Tossa luolasta on kaikkien kutakin teltat. sisäänkäyntiä kohden. Eli sisäänkäynnit on tossa ja tossa. Jokaisella kierroksella on 2 vaihetta, luolan tutkiminen ja pelaajien päätökset. Eli taas on 2 vaihetta, niin kuin tuossa edellisessä pelissä. Kierroksen kulku. Luolan tutkiminen. Paljastakaa pinon päällimmäinen tutkimusretkikortti. Ota sieltä 1. Ja asettakaa se kuvapuoli ylöspäin luolaston sisäänkäynnin jatkoksi. Niin, että polku jatkuu. Eli tälleen. Hieno. Siirtäkää seikkailijan nappulat tälle kortille. Voinko mennä eri kortille? Ei. Ottakaa varastosta kortin numeron mukainen määrä rubiineja. Ja 14. niin. Rubiinit on niitä punaisia. No kyllä Toni sen ties, sehän on geologi. Sitten kortin numero verran, 14. Jakakaa nämä rubiinit tasan luolastossa vielä oleville pelaajille. Asettakaa jakamatta jääneet rubiinit jalokivikortille. Siitä 14. Eli jakakaa nämä rubiinit tasan luolastossa vielä oleville pelaajille. Ja se on niinku... No! Yksi jauho. No niin, eli sitten. Okei.
Ja nyt tähän ilmestyi laitettiin nää. Eli nää numerot. Okei, me avattiin eka kortti. Jep. Ja siinä oli 14 tämmöistä, niin ne jaettiin meidän kesken tasan. Ja sitten ylimääräistä, jotka ei pystynyt jakamaan, niin meni tähän kortille. Joo. Nyt jokainen pelaaja päättää, että haluuko ne jatkaa vai Mennä takas leiriin. jep. Tässä ne laitan kuvapuoli alaspäin. Toinen näistä korteista on jatkaminen ja toinen on leiri. Sitten voi päättää tästä kuvasta. Nois. Siinä on semmoinen juttu, että kun sitten ne, jotka jatkaa, niin tänne tulee uusi kortti ja siinä voi olla ansa. Aivan. Ja jos astut 2 kertaa samaan ansakorttiin, niin sinä menet leiriin ja luovutat kaikki Timantit pois. Jos sinä päätät, että sinä et jatka, sinä saat sinun timanttisi ja sinä saat kaikki ne, jotka on näissä korteissa. Joo. Jos useampi lopettaa samaan aikaan, niin nämä jaetaan, jotka on tässä kortissa. Noniin. Ja kuka voittaa? Se on pelin loppu, joka katsotaan sitten. Varmaan se on timantteilla, sitten kun ollaan käydä kaikki. Mutta elikkä nytten kaikki laittaa sen kortin, mitä ne haluaa tehdä. Yes. Kuvapuoli alaspäin, sitten ne katsotaan yhtä aikaa. Noin. Kaikki Yeah, buddy! Sitten tää uusi. Sitten laitetaan Siellä on uusi. ansa. Ja se on näköjään tommonen ansa. Näytetään se kameralla. It's a trap. Voi ei. Ja se on näköjään myös laitetaan näin päin, koska tämä sitten jatkuu tähän Joo. suuntaan. Aivan oikein. Ja mitäs nyt? Se on vaan yksi ansa. Mitään ei vielä tapahdu, koska se ei ollut kahta samaa Joo. tullut. Menemme Okei. sinne suuntaan. Yes. Ja sitten taas uudestaan päätämme, jatkammeko. Aivan. Noniin. Let's go. No todellakin jatkaa. Kaikki jatkaa. Ja siellä oli suoraan toinen ansa ja näin kävi, että Sitten kaikki menee takaisin. ja joo, sieltä tuli damage. Nämä kaikki menee. Kaikki gemmit joutuu pussiin. Ja sitten seuraavassa kerralla sekoitetaan nämä. Aivan. Niin. Jep. Kyllä niitä vähän sekoitettiinkin jo tossa. No eli tälleen tää niinku homma etenee. Sitten toinen nopea. Joo. Eli avataan tää mapet tää vastaan keskellä. Ota. Ja siihen aloituskortti. Noniin. Ja mites sitten? Katsotaan tosta. Sitten otetaan nämä. 7 timskua. Mut siis toihan on nyt se, mikä jo äsken käytiin. Se on tätä samaa. Niin. Ja ennen kuin paljastatte, joo, okei. Ja kierroksen loppu. Tutkimusretki päättyy, kun kaikki pelaajat ovat palanneet leiriin tai sama ansa ilmestyy toisen kerran. Valmistautukaa seuraavan kierroksen. Eli 1. Poistakaa päättyneen kierroksen sisäänkäyntilaatta pelistä. Eli se. 2. Jos jalokivikorteilla on vielä rubiineja, palauttakaa ne jalokivivarastoon. Joo. 3. Jos kierros päättyi toiseen samanlaiseen ansaan, poistakaa toinen ansakortti pelistä. Minä pitäisi sekoittaa takaisin. Joo. Eli sitten toinen niistä pois. Sekoittakaa paljastetut tutkimusretkikortit ja jäljellä oleva pino uudeksi pinoksi. Aloittakaa uusi kierros. No niin, tämähän on ihan selkeä. Ja tää vaikuttaa ihan kivalta peliltä. No niin, mitä te arvostatte? Simppeli. Simppeliä. No, ja tässä kuessa ei mitään pussihousuja ole. No niin, sitten tulee uusi kortti. Oh, se on heti vasta. No snap. Heti on. Niitä on aika paljon. Okei. Sitten no. Äänestetään. No. That's easy as easy. Easy as easy. No niin, se ajaa. Karmeen määrä timskuja. Okei, no mut hei. Ei pelata enempää. Eli peli päättyy, kun viimeinen sisäänkäyntilaitta poistetaan peliltä. Eli nämä kaikki on poistettu. Kukin pelaaja laskee arkussa olevien jalokivien pisteerot yhteen kuva-oikealla. Eli Rubinissa saa 1 pisteen, Timantissa saa 5 pistettä. Eniten pistettä kerran pelaaja voittaa. Ja tasapelissä on useita voittajia. Sitten täällä on muunnelma, mutta se jääköön salaisuudeksi, miten se toimii. Niin, tulkaa pelaa. Eli tää oli Diamant. Ja niin se saa lautapeli.fi ja tosiaan silleen. Ja joo, eikä siinä. Tää oli tämän hetken situation tilanne. Tässä oli nämä 2 peliä ja näillä mennään.